No niin, Ilja, Indians peli paketissa, 13-1 loppunumerot, ensimmäiset kommentit omasta pelaamisesta. Eka alku vähän tahmeita, sitten ensimmäisen alivoiman jälkeen lähti homma toimimaan löydettiin oma peli ja pallo rupesi liikkumaan. Eka erä loppu hyvä, toinen erä tosi hyvä erä, että saatiin pallo pysyä omilla ja pelin nopeus kohdalleen. Ja sanotaan, että löytyi tiettyjä viisikkorakenteita taas lisää ja muuta, niin se ilahdutti. Viimeinen erä sitten pikkusen päästettiin Havajin puolelle, mutta ei pahasti, että pidettiin nollakin siinä omassa päässä ja kuitenkin järki pysyi kohtuullisesti. Että kyllä tämä melkein yhtä hyvä suoritus oli kuin viime sunnuntaina. Indias tuli aika hyvin hyökkäyspäähän ainakin ja ei puolustuskaan huono ollut, että mitä välimmäisiä huomioita inkkareista. Hyvä jengi kuitenkin. No siellä on lähestytty oikealla lailla hommaa, että siellä on aika nuori porukka ja pääseminen SM-sarjaan kova juttu, niin todella hieno homma, ettei lähde vaan sumputtamaan, vaan lähtee kehittämään poikia ja fiksu, hyvä, kokenut valmennus siellä takana, niin arvattiinkin, että näin tulee käymään, että saadaan niin kuin peli joka tapauksessa, että se oli niin kuin mun mielestä todella, todella hyvä asia, että varmaan sumputtamalla olisi voinut saada pari maalia kauniimmat lukemat, mutta se ei vie pelaajia eteenpäin. Just, vähän rikkonaista oli siinä. Oli aika paljon AV:tä. Miten sä näit, että se vaikutti peliin? Joo. Hieman oli ehkä pari jäähyä herkkää. No ei se nyt vaikuttanut muuta kuin sillä lailla. Oli se nyt pari tyhmää turhaa olla alivoimalla, mutta meidän alivoiman peli oli hyvää. Et yksi meni vaan omiin ja tarvittiin kaksi itse tehdä. Että AV-peli on ollut nyt hyvää viime aikoina ja siinä on itseluottamusta. Mutta syöhän se voimia ja ei näitä voi tiukemmissa peleissä missään nimessä niin kuin olla näin paljon enemmän meidän jätkät boksissa kuin vastustaja. Et pari turhaa selän puolelta tuloa oli mun mielestä. Joo, no näillä sitten seuraavaa peliä odottelen, taitaa olla Oilers, jos en väärin muista. Sunnuntaina on sitten todella kova vastustaja, että niin sitä mielenkiinnolla odotetaan, että päästään ottamaan mittaa toisesta espoolaisjoukkueesta. Hyvä, ei muuta kuin hyvää itsenäisyyspäivän jatkoa. Joo, kiitos samoin.